Tervetuloa täynnä intoa keskusteluohjelman pariin. Tässä sarjassa haastattelemme alueemme yrittäjiä ja yrityspäättäjiä. Opimme, keitä he ovat, mikä heitä innostaa ja motivoi, sekä opimme uutta heidän kokemuksistaan. Tervetuloa mukaan! Tänään täynnä intoa keskusteluohjelmasta käsitellään sosiaalista mediaa ja sitä, miten siitä saa rakennettua elannon itselleen. Millaista työtä sosiaalisen median vaikuttaja tekee? Mitä kaikkea siihen kuuluu ja mitä se vaatii? Nimeni on Elina Koivisto ja haastattelussa tänään on Eveliina Rimpeläinen. Tervetuloa mukaan, Eveliina. Kiitos. Sä olet tehnyt jo pitkään työtä sosiaalisen median parissa. Sinulla on Eveliina Daniela-niminen Instagram-tili sekä aika hiljattain olet perustanut myös Sinetiksi Visuals-yrityksen miehesi kanssa, jonka kautta teette valokuvaustöitä. Kerro lyhyesti, miten kaikki tämä sai alkunsa ja miten sinusta tuli sosiaalisen median vaikuttaja? Kauhean kun joutuu palaamaan oikein, että miten tämä kaikki on lähtenyt, mutta siitä taitaa olla kohta 8 vuotta tulee itse asiassa huhtikuussa. Kaikki alkoi siitä, kun mä tein positiivisen raskaustestin ja sitten mä aloin kirjoittaa blogia, jonne mulla oli tarkoitus vaan itselleni pitää päiväkirjaa raskauden kulusta ja sitten se kaikki... No se meni niin, että mun esikoistyttärestä alettiin sitten epäilemään down-vauvaa aika varhaisessa vaiheessa. Ja sitten mä kirjoitin sitä blogiin alkuun nimettömänä. Sen jälkeen mä aloin kirjoittaa nimellisesti, näytin, että kuka mä oon. Ja seuraaja tuli roimasti. Yhtäkkiä tuli ihan hirveä määrä. Kaikkia kiinnosti se, että minkälainen lapsi sieltä tulee. Tuleeko down-vauva, miten kaikki menee, koska mä en halunnut tietää sitä kunnolla etukäteen. Ja mulla oli niin semmoinen varmuus sydämessä, että mä pidän tämän lapsen. Oli hän minkälainen tahansa, hän on mun rakas lapseni ja mä pidän hänet. Mä olin 19 silloin ja mä kirjoitin tästä. Ja siinä kun mä kirjoitin sitä ja sitten Aada syntyi viikolla 35+1 ja hän oli sitten Turner-tyttö. Häneltä puuttuu toinen X-kromosomi. Hän oli se syy, miksi mä tulin vaikuttajaksi. Ja siitä sitten mä aloin kirjoittamaan ja sitten mun blogin nimet vähän vaihteli siinä ja mä aika paljon etin sitä, että mitä mä teen täällä. Onko tää edes? Kyllä mulla oli paljon semmosia hetkiä, että ei hyvänen aikaa, että onko tässä mitään järkeä. Haluanko mä laittaa mun oman elämän mun lapsen sinne niinku sosiaaliseen mediaan? Kyllä siellä tuli hirveitäkin kommentteja, että monia kertoja mä mietin, että onko tässä mitään järkeä. Mutta sinne mä jäin ja sillä tiellä ollaan. Tällä hetkellä mulla ei ole enää blogia. Tällä hetkellä mun sometili on enemmänkin sitä, että kauniita valokuvia ja lapset on vähän toissijainen juttu. No, yritykset myös huomas sun hienot valokuvaustaitosi myös aikaisessa vaiheessa ja ovat varmaan sinua paljon kontaktoineet. Miten paljon tällä hetkellä teet esimerkiksi kaupallisia yhteistöitä? No tällä hetkellä kaupallisia yhteistyötä tulee 4-8 kuukaudessa tehtyä. Aika paljon mä katson sitä, että minkälaisia ne on ne yhteistyöt. Et on mulla paljon sellaisia, että tulee yhteydenottoja, että mä en edes lähde niihin. Mä en halua, että mun tili on pelkkää sitä, että mä teen markkinointiyhteistyötä. Mä haluan, että siellä on paljon sitä aitoa sisältöä myöskin. No sometyöhön liittyy paljon ennakkoluuloja. Usein ajatellaan, että se on sitä, että räpsästään kuva, kirjoitetaan sen kylkeen nopeasti tekstiä, julkaistaan ja sitten vaan rahaa ropisee. Mutta todellisuus on hyvin erilaista ja itse asiassa sun työ on todella kokonaisvaltaista, vaativaa ja aikaa vievää. Mitä sä siis teet ja millainen sun työpäivä on? Vaikuttamiseen kuuluu aika laaja skaala eri juttuja. Aika isoin skaala on varmaan se, että mä suunnittelen valokuvan. Mä suunnittelen, minkälaisen mä otan siihen. Mä vastaan ensin tietenkin sähköposteihin, mitä pyyntöjä tulee ja näin. Ja suunnittelen heidän kanssa. Pitää olla tosi tarkka siinä, että mä vastaan oikeaan aikaan. Mä oon koko ajan tavoitettavissa. Kun tulee sähköposti, mun täytyy reagoida siihen heti. Jos mä en reagoi, niin diili saattaa mennä sitten ohi suun. Mä jään ilman. Ja sitten mä suunnittelen sen, mä kommunikoin toisen ihmisen kanssa siitä, että mitä mä teen ja millä tavalla. Ja mä otan kuvan, siinä menee aikaa, totta kai me otetaan miehen kanssa jokainen kuva yhdessä ja suunnitellaan ne varsinkin niin kuin yhteistyökuvat. Ja sitten jos mulla ei ole yhteistöitä, sitten mä suunnittelen tekstit, mitä mä teen,
mitä mä kirjoitan monta kertaa, on niin, että mä saatan kirjoittaa 50 kertaa tekstin alusta alkaen uudestaan. Sitten mä vielä laitan sen mun miehelle, että onko tämä nyt hyvä varmasti. Onko tässä joku kirjoitusvirhe, voinko mä tätä julkaista. Eli se on aika semmoinen pitkä. Sitten mä katson koko ajan, että mihin aika on hyvä julkaista, milloin on eniten kävijöitä, milloin saa eniten näkyvyyttä. Joitain julkaisuja mä itse markkinoin, tai sitten mä en markkinoi. Sitten mä yritän, on tämmöisiä boostiryhmiä, mihin mä saatan jakaa. Mä en halua jakaa niin, että käykää kommentoimassa, käykää tykkäämässä. Mä haluan, että sinne tulee niitä aitoja. Mutta mä saatan jakaa niin, että jos tuntuu, että ei vitsi, että tämä yhteistyö ei saanut tarpeeksi, sitten mä saatan käyttää niitä. Se on aika semmoista kokonaisvaltaista. Joo. Niin, eli tosi systemaattista ja pitkäjänteistä ja prosessiin liittyy todella niin kuin paljon eri osa-alueita. Miten paljon työtuntia sulle tulee päivässä tai viikossa sitten? No Instagramissahan tulee koko ajan oltu. Se on semmoinen kokonaisvaltainen, että on pakko. Mä en ole koskaan laskenut mun työtunteja, mutta joskus mä katsoin se, että kuinka paljon mä Instagramissa olen päivän aikana. Niin kyllä mua järkytti se, että se oli 6-8 tuntia päivässä. Niin, eli sä julkaiset myös aika paljon tosiaan sinne Instagramiin, sinne Stories-osioon, joka on siis niitä lyhyitä videoita, jotka näkyvät sitten yleisölle sen 24 tuntia. Niin miten paljon sä niitä esimerkiksi teet päivän aikaan? Ja tuleeko sulle semmoinen tunne, että sinne täytyy julkaista joka päivä jotain? Alkuun tuli usein se tunne, että mun on pakko. Että se on niinku ikään kuin semmoinen pakko, mikä tuossa niinku koko ajan, että käyn nyt julkaise sinne jotain, että nyt et ole julkaissut taas. Mutta mä oon siitä onneksi päässyt nyt eroon. Mä en julkaise enää joka päivä. Siitä on tullut semmoinen, että niinku kukaan ei pakota mua julkaisee sinne. Että on päässyt niinku sen yli. Mutta kyllä mä julkaisen sinne paljon, varsinkin mä keskustelen siellä. Mä herättelen ihmisiä, että mulle itsellä sydämellä on se, että jokainen saisi olla sellainen kuin on. Ja se on se, mitä mä yritän mun somessa tuoda esiin. Että sä saat olla semmoinen, varsinkin äidit, varsinkin naiset on vahvasti mun sydämellä. Ja jotenkin se, että saa herätellä heitä niillä kauniilla teksteillä, niin se, että se ei jää ainoastaan sinne feedin puolelle. Että mä julkaisen sinne tekstin, että kerron siinä jotain, että jotain herkkyydestä, kauneudesta, erityisherkkyys on mulla vahva semmoinen, mistä mä puhun. Niin se, että jos se jää vaan sinne feediin ja mä en puhukaan storeissa, niin mä en pidä sitä hyvänä. Että mä haluan tuoda myös sinne storeihin, sinne puolelle, koska sitä kautta mä sitten keskustelen ihmisten kanssa. Sä kerrot myös paljon hyvin henkilökohtaisia ja käsittelet vaikeitakin asioita. Ja sua varmasti myös lähestytään paljon tosiaan yksityisviestin ja käyt tätä keskustelua sun seuraajienkin kanssa näistä asioista. Miten sä jaksat kantaa näitä muiden murheita hartioillasi ja koetko, että se tulee tavallaan sun uniin? Joo, yksityisviestejä tulee paljon. Niitä tulee tosi paljon. Tulee viestejä, että pyydetään ihan, että voitko rukoilla mun puolesta. Voitko muistaa rukouksin tätä asiaa? Mä oon uskossa ja mulla on tosi vahvasti sydämellä se, että mä saan myös kantaa rukouksin niitä ihmisiä. Ja tätä mä en ole mitenkään niin kuin someen laittanut, että hei, rukoilen sun puolesta. Ei mitään tällaista. Ne tietää, että mä uskon Jumalaa ja se riittää mulle. Ja ne on semmosia asioita, että ne jää tänne sydämeen ja mä vien ne Jumalan eteen. Ja se on semmoinen, mikä ei taakota mua, mutta siitä tulee se semmoinen tietyllä tavalla huoli. Sitten on semmoisia ihmisiä, että mä saatan kysyä, että hei, saisinko mä muistaa rukouksin. Tai sitten mä laitan, että tietenkin mä en ole semmoinen ihminen, että mä tuon siihen heti sen, mihin mä uskon. Että hei, joo, mä muistan rukouksia. Ensimmäinen viesti tulee, mä kirjoitan sinne näin, ei. En mä ole sellainen. Ihmiset tietää sen, että mä uskon Jumalaa ja sen takia ne lähestyy paljon. Sitten tulee näitä viestejä, missä niin kuvaa, että miten sä selvisit esimerkiksi avioerosta, miten sä selvisit siitä. Ja sitten mä kerron mun oman storin sieltä ja viestittelen heidän kanssaan. Ja välillä ne jää, kyllä, ne jää mielen päälle ja mä joudun usein mun miehelle puhumaan, että voi että kun mä oon nyt, voisinko mä tehdä, että mä usein, että voisinko mä tehdä sen ihmisen puolesta jotain, voisinko mä ottaa niitä lapsia hoitoon meille, tai että mulle tulee tämmöinen ja mies joutuu sanomaan mulle, että eve hei. Että se on tuntematon ihminen, että ei. Että nyt niin kuin ihan rauha vaan ja näitä tulee paljon. Mä oon hyvin semmoinen, mä talletan asiat vähän ehkä liiankin vahvasti mun sydämelle. Ja
Instagram-tilejähän on hyvin erilaisia, että sä oot ottanut tämmöisen hyvin henkilökohtaisenkin ja tosiaan vaikeittain asioiden käsittelyn myös yhdeksi ehkä sun pääaiheeksikin sitten sun tilissä. Ja tämä varmaan tosiaan kuormittaa ja on kuitenkin jonkinlainen niin kuin taakka varmasti joskus siellä takaraivoissa, niin pidätkö se ikinä lomaa sitten somesta? Kuinka pitkään sä olet pisimmillään ollut ilman somea? Siis tämä oli itse asiassa jännä, koska me käytiin vuosi sitten joulukuussa miehen kanssa keskustelu. Siihen saakka mä en ollut pitänyt kuin päivän taukoa. Ja mies sanoi mulle, että on tämä nyt kumma, että kun sä et voi joululomaakaan pitää taukoa. Että silloin tuli meille niin kuin semmoinen, että niin kuin mies tajusi sen, että nyt on niin kuin jotain. Että sä voi niin kuin tällä tavalla, että jokaisesta työstä on lomaa. Että täytyy nyt sullakin olla lomaa. Ja mä yritin sille kauheasti puhua kaikesta algoritmeista ja kaikesta, että kaikki kärsii, jos mä oon poissa. Kaikki kärsii, en mä pysty olemaan poissa. Ja mies palautti mut maan pinnalle uudelleen ja sanoi mulle, että mitä jos kokeilisit, että oot 5 päivää pois. Huokasin hetken ja muutaman päivän mietin sitä ja sit mä yllätin hänet ja sanoin, että okei, mä oon 5 päivää pois. Ja mä olin. Kaikki kärsi. Kyllä, kaikki kärsi tosi vahvasti ja kaduin sitä. Mutta sen jälkeen se teki mulle sen, että mä oon uskaltanut ottaa myös lomaa. Et nyt mä pidin pääsiäisenä lomaa 4 päivää ja se oli tosi hyvä. Tosi hieno kuulla. No tosiaan sometyö on ajasta ja paikasta riippumatonta, mutta hyvä, että oot pystynyt joskus silloin tällöin ottaa siitäkin lomaa niin kuin muutkin yrittäjät. Mutta tosiaan tämä sometyö usein perustuu myös sille, että jaetaan tosiaan omasta elämästä tosi avoimesti ja aktiivisesti ja rakennetaan sitä luottamusta niiden seuraajien kanssa kertomalla itsestään. Tarkoittaako se siis, että tulisi jakaa koko elämä ja miten sä rajaat sitä sun yksityistä elämää ja some-elämää? Missä menee raja siihen, mitä kaikkea tuot julki sun omasta elämästä? Mä oon tuonut paljon asioita julki aikaisemmin. Silloin kun mä olin nuorempi, mä en yhtään osannut ajatella sitä, että olisi joku yksityisyys. Mä olin tosi semmoinen, että mä toin tosi raadollisesti kaiken näkyviin, kuka mä oon. Ja silloin mä sain tosi paljon kurjia kommentteja. Mua on haukuttu, ties kuinka paljon musta on tehty keskustelupalstoja, että kuinka mulla on skitsofrenia ja näin. Että se on ollut aika kamalaa. On ollut semmoisia hetkiä, että nyt kun on tullut ikää, nyt kun esikoinen täyttää 8, niin 2-3 vuotta sitten päätin, että mä en enää mun esikoisen kasvokuvia julkaise somessa. Se on se, mitä mä en edes storeissa. Että mä en halua ensinnäkään se, että mä oon vaikuttaja ja mulla on hyvä sometili, missä on hyvin seuraajia. Mä en halua tehdä sitä mun lasten kustannuksella. Mä haluan pitää siinä sen, että mun lapset ei ole se syy, että mä saan paljon tykkäyksiä ja paljon seuraajia, vaan mä haluan, että minä kiinnostan. Ja me ollaan puhuttu hyvin, mä oon puhunut avioerosta, mä oon puhunut siitä, että on erityislapsia. Mä oon puhunut myös mun asioista, mitkä on vaikuttanut meidän avioliittoon ja on ollut kipeitä asioita, mitkä mä oon tuonut julkiseksi. Mutta tällä hetkellä on ehkä enemmänkin se semmoinen, että on ehkä päässyt siihen pisteeseen, että hei, mun ei tarvitse kaikkea jakaa. Että mä saan itse päättää sen, mitä mä jaan. Sitten mä välillä laitan sellaisia, että saa kysyä. Kysymys, niin kuin storyin sellaista, että voi kysyä ihan mitä vaan. Kyllä sieltä tulee tosi henkilökohtaisia kysymyksiä, mutta sitten mä vaan päätän, että mä en vastaa niihin. Että mä jätän ne, että mä itse päätän sen, että on jotenkin päässyt siihen pisteeseen. No sometyö on antanut sulle tosi paljon niin kuin nyt tämän sun nykyisen urasikin myös ja yrityksesi. Mutta millaisia uhrauksia se on tosiaan vaatinut? Voisitko vielä vähän enemmän kertoa siitä? Minkälaisia uhrauksia? No ainakin varmaan aika on suurin, että musta tuntuu, että some vie niin ison osan, että mä en ole välttämättä aina se läsnä oleva äiti. Ja myöskin se, että jos me mennään, tai on paljon ollut semmoisia, että mennään lomamatkalle ja sit mä oon kamera kädessä siellä koko ajan ja mun pitää kaikki saada niin kuin ikuistettua. Tai sitten storyin mun pitää koko ajan ja näin, niin se. Ja sit mun mies sanoo, että sä oot tosi aito somessa, mutta onhan sulla semmoinen eve-some-rooli.
niin se kyllä itse asiassa ärsyttää se ajatus siitä, että mulla on joku rooli, koska omasta mielestä mulla ei ole. Mutta sitten taas totta kai ihan tuntee mut kaikkein parhaita ja tietyllä tavalla varmaan pitääkin olla. Eihän mä voi olla semmoinen, mikä mä oon mun miehelle somessa. Semmoinen lempeä ja sellainen. Siloteltu. No tuntuuko susta, että sun täytyy niinku tehdä jotain tiettyjä asioita tai mennä tiettyihin paikkoihin ihan vaan sen takia, että tää nyt tulee näyttämään tosi hyvältä somessa? Joo, joskus on ollut tollaisia, mutta ei enää. Ei enää. Mä luulen, että tässäkin suhteessa mä oon kasvanut. Mutta toki, kun me suunnitellaan joku kuva, niin kun me suunnitellaan joku kuva, niin silloin tulee semmoinen, että ei vitsi, että siellä olisi semmoinen kiva, että mennään sinne, sit saatetaan ajaa niin kuin tunninkin ajomatkan päähän ihan vain yhden kuvan takia. Ja siinä on aika lailla tullut myös semmoista, että onko tässä mitään järkeä. Yhden kuvan takia me mennään sinne, että me saadaan tietty määrä tykkäyksiä. Niin se tuntuu aika semmoiselle, että onko se järkevää. Että sitä aika usein kysyy itseltä, että onko tässä mitään järkeä. Mutta sitten taas hyvän kuvan eteen on valmis tekemään asioita, että ehkä se myös vaatii sen. Niin, ja se on sun työtä ja tuo kuitenkin sulle elantoa siitä. Niin hassulta kuin se kuulostaakin, mutta tosiaan ehkä tähän aiheeseen voitaisiin kiinnittää vähän enemmän huomiota, koska mä tiedän, että monet nyt miettii, että miten tosiaan somevaikuttajat tekee näitä yhteistyökampanjoita, se huomataan Instagramista helpostikin, mutta miten tosiaan se somen ansaittalogiikka menee? Paljonko näistä yhteistyöstä voisi ansaita ja mistä muualta rahaa tulee? Eli missä sun palkka tavallaan koostuu? Muhun otetaan yhteyttä aika usein. Saatan toki itsekin ottaa yhteyttä yrityksiin, mutta suurin osa kyllä ottaa muhun yhteyttä. On sellaisia ikään kuin voiko sanoa vaikuttajatoimistoja, mihin mä oon sitten ilmoittanut itteni ja sitä kautta sitten tulee aika usein yhteistyöpyyntöjä. Me ollaan sovittu palkka aika usein jo keskenämme siellä, että mitä mä pyydän ja näin. Sieltä ehdotetaan mulle, niillä on yleensä jo, että hei, että haluaisitko sä tehdä tämän yrityksen kanssa yhteistyötä ja olisi tämmöinen ja tämmöinen, että kiinnostaako ja näin. Ja sitten mä kirjoitan siihen, että kiinnostaako mua vai ei. Jos mua kiinnostaa, niin mä kerron mun idean, että miten mä voisin toteuttaa sen yhteistyön. Ja se yhteistyö koostuu aika usein siitä, että mä storeihin kerron ja lisäksi mä otan feediin kuvan. Aika usein on karusellikuva, eli karusellikuva meinaa sitä, että siellä on 2 tai 3 kuvaa tai jopa enemmän siinä yhdessä feed-julkaisussa. Ja ennen kuin mä julkaisen sen, mä lähetän sen tarkistettavaksi yritykselle. Hän tarkistaa sen, hän lukee tekstin, hän katsoo sen kuvan, onko ok. Jos sieltä puuttuu jotain, mä teen uudestaan luonnoksen ja odotan. Siinä pitää olla tarkkana, että mä lähetän ne viikkoa ennen julkaisua. Eli periaatteessa mulla on kaikki jo valmiina viikkoa 2 ennen kuin se kuva tulee sitten feediin. Ja tästä se oikeastaan enimmikseen mulla koostuu, että mulla on alle 10 000 seuraajaa. Jos mulla olisi yli 10 000 seuraajaa, niin sitten tulisi myös mainoslinkkejä story-osioon, mutta ne saa valitettavasti vasta sitten, kun on 10 000. En ole vielä siellä asti. Enkä tiedä, pääsenkö koskaan sinne asti, enkä koe, että se sillä tavalla tavoitekaan on. Teetkö sä itse paljon kontaktointia yrityksiin ja teet tarjouksia? Kyllä mä teen. Varsinkin silloin, kun on suoraan sanottuna tiukka kuukausi. Silloin, kun on rahaa, niin silloin mä otan yhteyttä. Että jos tuntuu, että okei, että nyt ei ole niin kuin ollut mitään tarjottavaa. Esimerkiksi tämän vuoden tammikuu oli sellainen, koska joulukuussa tykitettiin menemään, niin tammikuu oli heti rauhallisempi. Ja silloin mä otin yhteyttä yrityksiin. Ja siinä on ollut aika paljon, että se, että mä otan itse yhteyttä yrityksiin, siinä pitää olla tosi vakuuttava. Mulla pitää olla hinnat oikein ja näin. Niin mä en tee sitä kauhean mielelläni. Et mä mieluummin luotan siihen, että niinku vaikuttajatoimistot tai yritykset ottaa muhun suoraan yhteyttä. Koetko sä, että täällä Etelä-Pohjanmaalla ja Seinäjön alueella yritykset on valmiita tämmöiseen yhteistyökampanjointiin somevaikuttajien kanssa? Kyllä osa on, mutta aika nihkeetä on siinä suhteessa, että on pieniä vaikuttajia, jotka ei ole vielä ymmärtänyt sitä, että ottavat rahaa siitä. Eli silloin, kun he tarjoavat ainoastaan vaan kuvaa vastaan niin kuin
niin kuin tuotteen kuvaa vastaan, niin ne on kyllä ne, mitkä periaatteessa tällaiselta, joka on alkuun toiminimellä tehnyt töitä ja nyt te Oyn kautta, niin ne syö paljon sitä itseltä, vie niitä mahdollisuuksia tienata myöskin, että niitä on Pohjanmaan alueella paljon, mikä on toisaalta tosi hyvä, mutta heille mun tekisi mieli sanoa, että ottakaa rahaa, että älkää antako ilmasta markkinointia, koska some on niin iso kanava tänä päivänä, että kyllä semmoinenkin, jolla on 2-3 000 seuraajaa, niin pystyisi ottaa jo pieniä summia. Aivan, eli ei tavallaan myy itseään liian halvalla ja pitää sitä rimaa korkealla sitten muidenkin somevaikuttajien puolesta. No, miksi teet juuri tätä työtä ja minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia sulla tällä hetkellä on? Eli nyt teillä on tosiaan Synetics Visuals Oy yhdessä sun miehesi kanssa ja tämä on aika hiljattain perustettu. Millaisia tulevaisuuden suunnitelmia nyt tällä hetkellä on ja miten paljon some edelleen on osa sun työtä? Some on ehkä tällä hetkellä semmoinen sivutoimibisnes, että enimmikseen mä kiinnitän katseeni siihen, että mä saan kuvata vastasyntyneitä vauvoja ja käydään kuvaamassa miehen kanssa häitä. Sitä on meidän yhteinen yritys Synetics Visuals, että me tehdään hääkeikkoja pääasiallisesti yhdessä ja mä kuvaan niitä vastasyntyneitä vauvoja, jossa on mun intohimo. Ja mutta some on, se on sivutoiminen, mulla on ehkä vähän kysymysmerkkinä, että miten se jatkuu tästä. Mulla on unelmia, mulla on sellaisia pieniä ajatuksia. Esimerkiksi kyllä mulla on mielessä käynyt joskus, että olisipa ihana kirjoittaa kirja niistä teksteistä, mitä mä oon julkaissut someen siitä naiseudesta. Se on semmoinen pieni unelma. En tiedä, toteutuuko se koskaan, mutta sitä on myös seuraajat pyytänyt. Että mä luulen, että se on tullut sieltä enimmikseen. Mutta kyllä mä itse asiassa 2 viikkoa sitten miehelle sanoin, että jaa, pitäisiköhän kokonaan vaan laittaa yksityiseksi tuo sometili. Sitten mies sanoi, että no olisiko se siihen niin kuin valmis, että se vähän ehkä innostukin siitä. Ja sitten mulle tuli semmoinen, 2 tunnin päästä itse asiassa tuli viesti seuraajalta, että kiitos ihan hirveästi sun somesta, että tää on antanut mulle niin paljon voimaa, että anteeksi, että mä en ole koskaan tullut sanomaan, mutta mä oon seurannut sua jo 8 vuotta. Sitten tuli semmoinen, että okei, en mä lopeta. Että jos tästä on jollekin jotain. Se on ehkä se mun isoin semmoinen, mikä on mun sydämellä, että mä saisin auttaa muita. Niin, siihen mun sometiri ehkä perustuukin. Ehkä se on se, voiko sanoa, kallio, minkä päällä se on. Auttaa muita, olla vertaistukena. Kuulostaa aivan ihanalta ja varmaan tämmöinen vastuu niin kuin sun someseuraajillekin on koko ajan läsnä ja koen varmasti, että sun seuraajat niin kuin saa sun tilistä ihan valtavasti myös itselleen. No, mikä on sitten sun mielestä tällä hetkellä ajankohtaista juuri nyt somessa ja someyrittäjyydessä? Ensimmäisenä tulee mieleen korona. Se on hyvin ajankohtainen, koska se nyt koskettaa tietenkin koko maailmaa. Se vaikuttaa myös omaan someen niin, että joutuu tosi paljon miettimään, että miten mä toteutan niitä kuvia, missä mä otan, jos mä otan julkisissa tiloissa, onko mulla riittävä turvaväli. Joutuu paljon miettimään, että mä uskon, että se on varmaan yksi ajankohtaisin asia, mikä sometiliin vaikuttaa. Mutta sitten toinen, mikä tulee myös mieleen, on se, että mun mielestä somessa nousee koko ajan vaikuttajia, jotka on oikeasti niitä, ketä ne on. Että ei yritä miellyttää ketään, seisoo niiden omien mielipiteiden takana, on vahvasti sitä, ketä he on. Mun mielestä ne on ne, no niin, se on ajankohtaista ja se on sitä, millä ehkä pärjää myös vaikuttajana. No nyt moni varmaan miettii, moni nuori erityisesti tällä hetkellä ja myös moni yritys, että miten tavallaan somen kautta saisi niitä lisätuloja ja lisäansaintaa. Miten sä kannustaisit muita, jotka miettivät tällä hetkellä, miten somen avulla voisi ansaita? Ja haluatko ylipäätään kannustaa muita tälle samalle polulle? Jos on valmis tekemään töitä ympäri kellon, sitten mä kannustan. Mutta jos on yhtään semmoinen, että ei halua
että haluaa ehkä enemmän semmoisen päivätyön, että 8-16 tehdään töitä, niin sitten tämä ei ole sun juttu. Että se on ehkä se, mikä niinku ratkaisee. Mutta sitten jos on valmis siihen, että oikeasti tekee ja suunnittelee, niin sitten mä kannustan. Ja ehkä se semmoinen, niin täytyy tietää se, että se vie paljon. Paljon täytyy laittaa ajatuksia likoon, täytyy suunnitella, täytyy miettiä. Ja täytyy antaa myös luovuuden kukkia. Se on ehkä se semmoinen. Ja miten tässä pärjää, on paljon myös itsestä kiinni. Onko valmis ottamaan yrityksiin yhteyttä, onko valmis suunnittelemaan ja näin. Ja myöskin se, että jos sä mietit, että sulla on vaikka 3000 seuraajaa tällä hetkellä ja mietit, että ei vitsi, että voisinko mä ansaita tästä, niin tee itsellesi oikeasti suoraan sanottuna hinnasto. Hinnoittele itsesi. Paljon sun kuvista niin kuin voisi ansaita, mieti se. Lähde pienestä, nosta sitä heti, kun tulee lisää seuraajia ja katso myös koko ajan sun, niin kuin, kuinka paljon sun kuvat tavoittaa. Ja oon valmis tekemään sen eteen työtä, oon valmis laittaa omaa rahaa siihen markkinoida. Ja tee siitä mielenkiintoinen, älä matki muita. Se on huono tie. Jos sä lähdet matkiin muita, että ei vitsi, tolla on ton värinen fiidi, mä teen samanlaisen, se on ihan varma, että se huomataan jossain vaiheessa. Siihen mä en suosittele kenenkään lähteä, vaan oo se, joka sä oot. Se on ehkä se semmonen suurin, että oo se, kuka sä oot. Oo se, keneksi sut on luotu. Sä olet tehnyt suuren työn, että sä oot päässyt sosiaalisen median vaikuttajaksi ja menestynyt siis todella kilpailulla alalla. Ja oot pystynyt rakentamaan ihan oman urapolun tässä sosiaalisessa mediasta ja sen kautta nyt myös tämän oman valokuvaukseen keskittyvän yrityksen. Voisi siis sanoa, että sun tavoite on nyt jo täytetty. Mutta mikä sua innostaa tällä hetkellä eniten? No kyllä, kun mä sanoin sen kirjan, niin varmaan se innostaa ehkä tällä hetkellä. Että kyllä se on tuossa takaraivossa, että ei vitsi, että pitäisikö vaan niin kuin hypätä kohti tuntematonta. Se on varmaan se. Ja se innostaa eniten ja se innostaa, että musta tuntuu, että valokuvaus on semmoinen, mulla ei ole ammattia valokuvaamiseen, että mä harjoittelen koko ajan. Niin se. Mä saan koko ajan enemmän jotenkin oppia uutta ja näin. Niin se, että jotenkin mä koko ajan yllätän itseni, että oi, mä otin noin hyvän kuvan ja vau, että mä oonkin näin lahjakas. Että se on ehkä omassa pään sisällä se semmoinen, että mun on vaikea nähdä itteeni lahjakkaana. Niin nyt mä niinku alan näkemään sitä. No mun mielestä sä olet kyllä erittäin lahjakas. Siitä olen varma ja varmasti kaikki muutkin. No ihan loppuun vastaan vielä lyhyesti, että minkä neuvon antaisit itsellesi aloittavana yrittäjänä? Musta tuli yrittäjä vähän niin kuin vahingossa. Mä en koskaan osannut ajatella, että musta olisi yrittämiseen. Joten ehkä se, minkä vinkin mä tai neuvon mä annan, niin on rohkea. Oo se, kuka sä oot, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, mutta oo rohkea, oo se, kuka sä oot ja ota riskejä. Älä seiso liian tasaisella maaperällä, vaan oikeasti hyppää. Ja oo valmis tekemään myöskin suunnelmien eteen työtä. Tähän onkin hyvä lopettaa näihin loppukaneetteihin. Oikein paljon kiitoksia haastattelusta, Eveliina. Kiitos. Tämä oli Täynnä intoa -keskusteluohjelma. Muista laittaa inspiraatio liikkeelle ja jakaa opit myös muille. Tilaa kanava ja pysy kuulolla. Rakennetaan yhdessä menestyviä yrityksiä.